Morjesta kaikille sinne ruudun toiselle puolelle. Tervetuloa seuraamaan Ilonurkkaa. Elvis. No niin, nyt tullaankin sitten semmoiseen aiheeseen, mikä voi olla vähän parempaa, kun puhutaan tämmöisestä oikeanlaisesta henkilöstä, joka oli olemassa, jonka uran viimeiset hetket vissi oli jotain vähän muuta. Ensin tähän alkupohjustukseksi semmonen juttu, että meikäläisen mietteet liittyen Elvikseen ovat olleet ihan kohtuu hyvät. En koskaan pitänyt artistia mitenkään ylimielisenä, saatikkaa mitenkään muutenkaan rikosena tyyppinä, mutta laulaa kaveri osas. Vetkuttaa lantioita kuin viimeistä päivää. Ja ylähuulikin sai semmosia elohopea virikkeitä, että herra jestäs sentään. Tukka oli kunnon pomppaduurimalli. Ja kletjut oli viimeisen päälle supersankarimateriaalia, että ei mies ollut sen enempää eikä vähempää kuinkaan kuin King of Rock and Roll, mutta one of the world's larger than life superheroes of rock and roll. Tai olenkin näin kuullut. Ja sitten meillä on toisessa nurkkauksessa Baz Luhrmann, Australiaa syntyläinen ohjaaja, joka on tehnyt elokuvia, joista minä en ole nähnyt kuin vain yhden, ja se on tämä Great Gatsby. Mulla Ruus odottaa mulla tuolla takaviistossa. Ties sitten minä herranpäivänä sen minäkin tulen katsomaan. Mutta heti kun tämä leffa tuli niinku tavallaan julkisuuteen ihan sen takia, koska Tom Hanks ja hänen rakas vaimonsa Rita Wilson saivat tämän ikävän pikkutaudin. Siinä tuli ensimmäinen julkisten saama tauti tämän taudin tuomana, joka sitten vähän jarrutti tämän leffan kuvauksia. Ja sen jälkeen kun tämä tapahtui, niin Rita ja Hanks lisättiin pienen karanteeniin, jotta saadaan sitten tähän leffaan pientä taukoa ja varmaan sitten kuvattiin jotakin kohtauksia ilman heitäkin. No kuitenkin Baz Luhrmann ilmoitti tämän leffan tulosta jo 2014. Mutta mäkin olin siihen aikaan, että mä en oikein ollut silleen niin ajan tasolla, niin kun, että tämmöinen leffa on tulossa, mutta kuitenkin sitten muutama vuosi taaksepäin 2019, silläkin 67 vuotta aikaa, ilmoitettiin, että on tulossa Elvis-elokuva Baz Luhrmannin ohjaamana. Ja mä olin vaan silleen, että okei, no mielenkiintoista. Kuka näyttelee Elvistä? Rooleihin mietittiin Harry Stylesia, Aaron Taylor Johnsonia, Miles Telleria ja sitten siinä oli yksi nimi vielä lisää ennen Butleria, ja Ansel Elgort. Jos mä sanoisin omalla kohdalla, niin Miles Tellerilla on aika lähellä Elviksen kasvot siinä mielessä. Mutta sitten kun Austin Butler valittiin, mä olin alku, että oh no, that guy. Koska on vähän silleen, niin kuin, että onko tästä kaverista tähän rooli ollenkaan. Ja mä en nähnyt oikein hänestä mitenkään Elvistä. Ja siinä vaiheessa kun trailerikin tuli, mä olin silleen, että no, ainakin jonkinlainen luukki on siinä esillä pojalla. Nyt mitkä kaveri on päälle 30-vuotias oikeasti, niin miten tämmöinen Disney-kanavista päästetty tämmöinen nuori jätkä oikeasti pärjää tämmöisen roolin parissa. Puhutaanko vielä siitä. Ja sitten tämän leffan toinen päätähti on sitten meikäläisen oma ikisuosikkinäyttelijä ja Amerikan grandfather tällä hetkellä. Elikkä Ham Tonks, Tom Hanks. Niklas, mä katsoin sun videon ja huomasin, että sä sanoit Tom Hanks. Jos on Tom ihan Hunks, niin se on ihan hyvä asia, mutta hän on Tom Hanks, mutta hey, we all make mistakes. With that said, Tom Hanks, oh no. Mä olen huomannut kaiken kritismin häntä kohtaan tässä leffassa ja mä 50-50, mä tuun puhumaan kohta siitäkin lisää sitten. Mut anyway, tää on hyvä leffa. Äärimmäisen hyvä leffa. Tää läpileikkaa melkeinpä
puolet Elviksen elämästä aina siihen asti, kun hän menehtyi vuonna 78, 77, 42 vuoden iässä. Ja tota, tässä läpileikataan tosissaan se aikakin, milloin miten Elvis niin kuin sai tämän vaikutteen musiikkiin niin kuin liittyen siitä, että hän kulki näissä mustien piireissä aika paljon. Ja sitten se, että kun tämmöinen ilmeinen semmoinen laki tai ilmiö tai tämmöinen oli, että jos on tummaihoinen esiintyi julkisesti, niin ei saa minkäänlaista huomiota tai jotain tämmöistä. Näitä oli kiellettyä, en tiedä sitä tarkkaan sanottuna, mutta sitten kun Elvis ammentaa nämä tummien ihmisten tota noin, niin, nämä tota, musiikit itseensä ja tekee niistä omat versiot, niin ne niin kuin, tavallaan hyväksyttiin niin kuin, sitten ulkopuolisesti tai niin kuin, sisällisesti niin kuin, valkoihoisten kanssa. Mikä niin kuin, mun mielestä on vähän silleen, että no okei, okay, so. Eli mä en oikein näiden racial thingien kohdalla oikeastaan tässä leffassa ollut mitenkään, mutta se mikä mulla oli mielenkiintoista tässä leffassa, vaikka tätä oli hyvin paljonkin väritetty elokuvan sisällöllisesti, on se, että miten häikäilemättömästi ja kärmemäisesti ja kettumaisesti ovelasi tämä Colonel Tom Parker, eli Andres Van Quick, mä vaikka mitenkään sunkaan, esitettiin tämän elokuvan sisällä. Koska silloin, kun mäkin sain tietää jotakin tästä Colonel Tom Parkerista, mä sain tietää tästä henkilöstä joskus ennen tätä leffaakaan, joskus aikoja sitten, koska mä vähän niin kuin, mä tykkään aina lukea taustatietoja jonkin henkilön elämästä, leffa jälkeen tai ennen leffaakin, ja tota, mä tosissaan sain tietää, itse asiassa ennen tätä leffaa, sain tietää, että Colonel Tom Parker, eli tämä Eversi tai mikä tuossa onkaan nyt se arvoltaan, niin ei ollutkaan mikään semmoinen ihan mukava heppu, ainakaan Amerikan sisäpuoleisesti, koska tämä kaveri oli kotoisin Hollannista. Hän oli saapunut Hollannista sitten tänne tuonne tuon Amerikan maaperille sitten, ja hän rupesi perustamaan tämmöistä karnevaaliosioita, minne tuli myöskin musiikkia ja kaikenlaista friikkiserikusta, ja hän löytää sitten yhden esityksen aikana sitten tämän Elviksen, no elokuvan mukaan ainakin tosissaan, ja siinä sitten jonkun aikaa, kun on tämän Parkerin ensimmäinen artisti soitellut, niin sitten hän päättää, että tästä pojasta me tehdään tosi iso tähti sitten. Elvis-ilmi on se syntynyt. Tämä elokuva tosissaan tekee vähän saman taplauksen kuin Bohemian Rhapsody tai Rocketman, mutta se mikä niissä kahdessa elokuvassa on erikoista on se, että Bohemian Rhapsody tehtiin ihan vaan sillä silmällä, että se on Freddie Mercuryin tämmöinen ylistyselokuva. Eli siinä on hyvin paljon näitä yhtään synkkiä puoleja Fredistä, mikä mun mielestä olisi voinut olla ehkä olla jollakin tavalla hyvä, että ne olisi tultukin esille, mutta mä en ainakaan itse usko, että Fredistä on mitään synkkää. Kun taas Elton Johnin elokuvassa Rocketman, niin tosissaan näytettiin se nämä synkät puolet niin liittyen siihen huumeiden käyttöön ja muutenkin päihteiden kanssa pelleilyyn, plus myöskin se, että miten julkisuus hänelläkin rupesi käymään vähän niin kuin tavallaan taakaksi niin sanotusti. Mutta Elviksen kohdalla oli vähän erikoinen tapaus. Tätä leffaa katsoessa tuli semmoinen olo vähän väliä, että yksi asia, mitä mä en voi tajuta. Mä luin murropaketin arvostelun tähän leffaan. Mä harvoin luen sieltä mitään, mutta sekin vähän semmoinen vähän niin kuin random sivusto, mitä tulee luettua. Mutta mä luin sen arvostelun tähän leffaan ja jotenkin musta tuntui, että tämä arvostelija vaan halusi haukkua Baz Luhrmannin lytty. Ei mitään muuta. Näkin mä varmaan leffaan ja niin katsoin, että ei tässä näy Elvistä ollenkaan. Mä kirjoitan tästä tämmöisen paska-arvostelun sitten. Se on vaan mun mielipide tietenkin. Mutta se, että mitä niinku itse on kokenut semmoisena, niinku, koska mä en ole semmoinen Elvis-fani, mä tykkään kuin Elvisen musiikista, mä tykkään hänen tyylistään, mutta se, että kun Baz Luhrmann, joka oikeasti oli varmaan kunnianhimoisella tuulella oikeasti tehtävä elokuvaa, teki viimeisen päälle semmoisen leffan, joka oikeasti niinku omalla kohdalla iski mukavasti vastapalloon lopussa. Mä ajattelin, että ei saakeli. Kalaisin, nyt pitää itsekin vähän ruveta miettimään omia asioitakin tässä vähän tarkemmin. Koska tota, minkä takia tässä leffassa spoilers-videoita oikeasti? Tyypit, tää on elämäkerta-leffa, so what?
Kaikkihan kuitenkin tietää sen, että Elvis kuoli Gresnaldin kotiinsa sinne vessaan. Ja ainakin autopsi, eli ruumiin lopputuloksena oli se, että lääkeannoksia oli hirveä kasa käyttänyt sitten. Ja tosissaan niin tämä elokuvaa hyötykäyttää sitä, että tämä kerrotaan tämän kolonel Tom Parkerin näkökulmasta, joka antaisi semmoisen kuvan, että tässä ei haluttu kertoa Elviksen omasta näkökulmasta tarinaa, vaan sen henkilön näkökulmasta, joka ohjasi häntä sitten läpi elämänsä siihen asti, kun no, ennen aikana hauta kutsui. On mun mielestä ihan nokkela idea, mutta sitten päällisin puolin oli hyvin narsistisen oloinen katsoa, kun leffan lopussa Parker sanoi, että no, mikä hänet oikeasti tappoi. Mä olin siellä, että okei, okay, that was too much. Koska sen kuvan, mitä tämä elokuva mulle antoi, tosissaan Elviksestä hahmona, ikonina ja laulajana ja ihmisenä, oli se, että hän oli ilmeisesti helposti vietävissä. Ja sitten se, että kuitenkin hän halusi olla myöskin näyttelijä. Hän halusi kovasti näytellä elokuvissa. Ja niitäkin hän teki, oliko se noin 32 vai montako hän teki näitä elokuvia muutamien vuosien sisällä. Ja jokaiseen leffaan saatiin muistakseni kehitettyä joko hänen kappaleensa sitten niin kuin mukaan. Ja sitten sekin, että niin tämä leffa läpileikkaa muutakin asioita, niin tosissaan Elvisen suhdetta omaan hänen äitinsä ja isänsä ja veljiinsä ja sitten se, että miten hän niin kuin viimeisimmillä päivillään käytännössä katso oli vankina yhdessä paikassa. Puhutaan musta muutenkin näistä näyttelijöistä nyt sitten hetken aikaa, kun mennään sitten siihen puoleen, mikä mun kohdalla se leffassa enemmän säväytti kaksipuoleisesti. Eli puhutaan ensin Austin Butlerista. Tämä kaveri on lahjakkuus. Tämä kaveri tulee ihan täysin puskista. On ollut mukana leffoissa Yoga Hosers, Once Upon a Time in Hollywood ja muutamassa TV-sarjassa. Ja yhtäkkiä tämmöinen nuori kaveri tulee jostakin ja saa tämmöisen päärooli, mikä niinku oikeasti voi olla kelle tahansa nuorelle kaverille haaste oikeasti. Mut ei siinä mitään, kun leffa alkoi. Leffa alkaa sillä kohtauksella, missä me nähdään Elvis niin esiintymässä Las Vegasin keikalla siellä International Casinolla. Siinä vaiheessa mä olin, että okei, okay, this guy has it. This guy really has the balls to do this role. Ja tämä nuoremman puolinen Elvis-versio Butlerin sitten on hyvin semmoinen karismaattinen ja nuoremman kaveri alkuinen tyyppi, mutta se myöskin se, että niinku hän huomaa, että yhdellä tietyllä asialla oikeasti voi muuttaa maailmalla siinä vaiheessa, kun hän rupeaa soittamaan tässä lavalla sitä hommaa, hän rupeaa niinku siinä niinku huomaa, että this guy really just has to do this, ilman että hän nolautuu sitten siitä. Ja sitten siinä vaiheessa ruvettiin huomaamaan näitä asioita, kun lanteet heikkuivat, niin samalla myöskin housun lahkeessa heilui tämä toinen osapuolista, mikä niin kuin voi olla vähän semmoista jääkempää tai löysempää mallia vähän väliä. Ja siinä vaiheessa niin kuin vanhemmatkin ja muut kristityt sun muut niin kuin ortodokset tyypit katsoivat, että tämmöiseen ei saa näyttää julkisesta missään tilanteessa enää koskaan. Edes televisiossakaan. Ja sitten myöskin tässä on se vähän rebelliuspuolikin tässä yhdessä kohtaa, mikä tulee kappaleen Trouble-musiikin mukana, mikä mun mielestä oli ehkä leffan yksi hienompia kohtauksia, ainakin editorin puolesta, Salla eri mieltä. Ja sitten mä tykkäsin myöskin siitä, miten Butler pystyi evolvoitumaan tähän, sanotaan aikuismaisempaan nuoreen versioon Elviksestä siinä vaiheessa, kun hän niin kuin, tavallaan on tekemässä comebackia niin kuin television kautta. Tämä 68 vuoden comeback-konsertti tai siis tämä TV-esiintyminen oli mun mielestä aika leffan highlight-hetki, tai yksi ainakin niistä. Ja sitten se, että miten se oli autenttisesti tehty ja miten se huomaa sen samanlaisen liikkuvuuden niin kuin näissä kuvakulmissa ja miten
Mutta sitten siinäkin taustalla oli yksi asia, mikä niinku tavallaan oli vähän itsellekin, että minkä takia tämä tämmöinen tässä on mukana. Mutta sitten viimeistään Las Vegasiin päästessä, niin Butler on jotenkin löytänyt sen Elviksen, niin mikä on joillakin ehkä nykynuoremmillekään kansalle ehkä paremmin tunnettu kuin se 50-luvun aikainen nuorempi lahjakkuus siihen aikaan. Butlerin transformaatio-maskeerauksen kohdalla oli mulle vähän alkuun semmoinen hyvin, että mä en löytänyt Elvistä millään tavalla promo-trailerissa näkö kuvissakaan. Mä olin vaan, että tää on tämmönen kaveri, joka näyttää, tai yrittää näyttää Elvikseltä. Mut oh my god, siinä vaiheessa, kun hän pääsee lavalle Las Vegasissa. There it is. That's the king. That's the king that we all know. Ja se löytyy ihan sen performanssista, suorituksesta ja siitä, mitä oikeasti hän eläytyy tähän rooliin ja pistää kaikkensa niinkin mukavasti itsensä kanssa likoon, että heti kun tämä leffa oli ohi, hän joutui niin kuin tsekkaamaan itsensä sairaalaan, koska sen verran otti niin kuin varmaan mukavasti polviin ja muihinkin kehoosiin tämän roolin esittäminen. Ja jos puhutaan sitten Oscarista, niin kyllä mä sanoisin, että tämä on nyt sitten tämän vuoden Oscar-voittaja, että vaikka mä en nyt silleen halus välttämättä toivoa tätä voittoa Austinille, mutta ostaa kuitenkin tien täyden näytön oikeasti siitä, että this guy really has this mentality of making a large in life movies like this one. Eli Austin Butler, good job. Ja sitten Tom Hanks, joka näyttelee hyvinkin raskassa maskeerauksessa tätä kolonel Tom Parkeria, eli Everest Tom Parkeria. Ja kritismiä tosissaan on tarjottu tämän äänestä ja siitä, miten se kuulostaa samalta kuin alkuperäisellä tyypillä, ja myöskin se, että miten hän näyttelee tämän roolin turhan koomisesti. Olen osittain samaa mieltä, mutta se, että mikä mua tässä hahmossa silleen kiehtoo, oli just se darker side niin kuin oikeasti, koska tässä on semmoisen hetken, missä niin kuin huomaa, miten Tom Parker tai Andreas Van Quick teki niin kuin Elvisen kohdalla oli se, että niin kuin, hän niin kuin käytännössä katsoen, kun Elvis mennä sanoo yhdessä kohtauksessa, että pistetään nyt pillipussiin ja ei lähdetä enää näihin yhteistyöhommiin mukaan, niin kuitenkin siellä sitten jollakin tavalla se Parker kelaa sitä takaisin sitten rannalle päin takaisin, että tehän on kuitenkin jotakin vielä lisää. Ja sitten tulee tämä kuuluisa 5 vuoden helvetti Las Vegasissa. Tämä väitetystä ehkä voidaan varmaan tämä sanoa tässä vaiheessa, mutta se mikä kuvan tämä elokuva antaa siitä, että kun tosissaan Parker on hollantilaissyntyinen, joka on tullut Amerikan maaperille vaan sen takia, koska reasons, mä en sille tarkkaan tiedä, mutta tosissaan kuitenkin kun perustaa tätä karnevalihommaa löysi Elviksen, niin Quickilla oikeasti oli tätä niin kuin addiktio uhkapeleihin ja sun muihin, ja viimeisillä päivillä niin kuin hänkin löysi itse haudan pohjasta, niin hän harrasti sen verran uhkapelejä, että hän pisti kaikki viimeisen kerrallansa niin kuin pelikoneisiin Las Vegasin kasinolla, ennen kuin hän kuoli 97. Ja sitten mä en ole enempää spoilata tästä 5 vuoden hommasta, mutta koska Elvis on kuitenkin haaveili, koska hän siinä vaiheessa, kun hän pääsi niin kuin tavallaan jaloilleen tämän 68-vuoden spessun jälkeen, niin hänen haaveena oli tehdä maailman kiertueen niin kuin yli ympäri Eurooppaa. Ja yksi näistä tavallaan toteutuu, koska hän teki tämmöisen live-esiintymisen muualle ympäri maailmaa Havaijista lähtien. Tämä on ilmeisesti väitetty homma tai väitetty sanottu, mutta Tom Parker oli ilmeisesti velkailukin kasinolle, ja hän sitten lupautui tarjoamaan Elvistä tälle kasinolle, onko se nyt vuodeksi, tai mä en muista, oliko se niin kuin siihen
siihen tota, ei pöytäliina, vaan mikä se on se, no missä kuitenkin mikä on se pöytäliina, niin katsokas, niin niihinkin tosiaan kerrotettiin niin tavallaan sopimus sitten siinä paikan päällä, kun keikkaa vedettiin. Ja tota, tosiaan Elviksellä ei mitään tietoa tästä ollut, ainakaan mun tietäkseni, mutta Tom Parker koko ajan vakuutti, että heti kun nämä keikat on ohi, niin sitten voidaan lähteä maailman kiertueelle, mutta mitenkä voi lähteä maailman kiertueelle, kun tällä kaverilla on tietysti ollut passi ollenkaan Eurooppaa ja muutenkaan mahdollisuutta päästä sinne Euroopan tekemään. Ja läpi tämän lopun ajan leffasta saamme nähdä sitten, miten Elvis niin kuin löytää semmoisen kunnollisesti epämukavan ojastallikkoon hetken elämänsä kohdalla, että niin kuin kaikki niin kuin tavallaan murtuu hänen maailmassa niin kuin edessä, eli Priscillan kanssa tulee olemaan ongelmia parisuhteessa ja hän tulee saamaan niin kuin paljon huomiota enemmän lavalla niin kuin naishenkilöistä, kun normaalisti hän on saanut sen jälkeen, kun hän oli nuori lahjakkuus, plus myöskin se, että tota, Parker koko ajan vakuutteli, että kyllä me lähdetään maailman kertoille, malttia vaan kyllä tätämään tästä näin, ja oliko se 4 vuoden kohdalla sitten vissiin, hän itsekin huomasi, että tämä ei ole enää mitään mahdollista, niin, sitten vaan niin kuin piti jatkaa vielä yksi vuosi lisää, sitten mikä oli sitten se koko kohtalokas vuosi sitten, että ei voinut enää enempää pitää sitten ensinnäkään kiirettä. Tämä leffa myöskin ottaa muutamia taiteellisia vapauksia tiettyihin kohtauksiin, mitä ei oikeasti tapahtunut, mikä mun mielestä oikeasti on aina liian yleistä biopic-leffoissa, mutta tota, tietyissä hetkissä tämä leffa oikeasti antoi semmoisen itselle semmoisen hyvin niin kuin semmoisen raskan kuvan siitä, että miten niin kuin normaalisti, kun näkee artistin tekemässä suosioita itsensä kanssa, niin totta kai siellä taustalla on kuitenkin oltava sellainen henkilö, joka johtaa tätä artistia paikasta paikkaan, niin huolehtii tämän taloudellisesta puolesta ja missä hän esiintyy, mihin hän saa buukattua tämän tyypin, jne. Niin Tom Parkerista kuitenkin huomasi, ainakin tämä elokuva antaa sellaisen kuvan, että jos rahaa ei tule, niin ei tule keikkoja tai tämmöistä näin. Ja sekin, että miten niin kuin Hanks tämän suorituksen tekee, niin mun mielestä Hanks on tässä roolissa yllättävän ihan hyvä, mutta puheen raslehdokkuudesta, niin mun mielestä kyllä voisi heittää romukoppaan, koska jos tämä oikeasti saa raslehdokkuuden, niin on se kyllä aika outo oikeasti, että tämän leffa sen saa sitten näin tämän roolin kautta, mutta en usko siihen yhtään mitenkään. Koska siinä vaiheessa tämä Hanksin suoritus saa Oscar-rehokkuuden, siinä vaiheessa alkaa kunnon nikottelu netissä. Mutta se, että miten, mikä tässä mulle toiminnassa leffassa näiden konserttien ja lauluhetkien lisäksi, oli se, että miten tämä antoi mulle erikoisen kuvan oikeastaan Elviksestä, koska tota, tosissaan mä tykkään Elviksen musiikista ja aina on pitänyt artistina, niin kuin artistina oikeasti Elviksenä semmoista niin kuin mielessä, niin kuin mieltä muuttavaa niin kuin artistia, ja vaikka niin kuitenkin hän varastikin tietyltä, tai niin kuin varasti tai lainasi tai sai inspiraation tietyltä niin kuin artistilta, kuten B.B. King ja Little Richard ja Chuck Berry ja muuta, niin tota noin, ja mitä tässä leffassakin näkyy. Niin se, mikä minua tässä niin miellyttäväksi tekee tässä leffassa mukaan mun makuun, oli ehdottomasti se, että miten Elvis nautti omasta esiintymisestään niin kuin omalla maullaan, koska tota, tässä on semmoisia kohtauksia, missä niin kuin siinä vaiheessa, kun tämä lantion letkautus ruvettiin niin kuin jättää kieltoon, niin Elvis sai kutsun tämmöiseen TV-ohjelmaan, mitä juontti Steve Allen. Ja Elvis piti pukea smokki päälle ja se laulaa Hound Dogin koiran edessä. Ja koira oli pukeutunut kuin monopoliukko. True story. No fake. This is true story. Ja sitten myöskin se, että miten Tom Parker, niin kun käytännössä katsoin, ei voinut välittää paskaakaan sillä, että Bobby Kennedy kuoli ja sitten sekin kohtaus, missä kun Elviksen äiti kuoli, niin
se hetkittäinen hetki siitä, että miten Tom Parker valvoi niin kuin niiden kameratyyppien takana, että kaikki kuvat saadaan kohille, niin siinäkin huomasi, niin kuin, että kunhan vaan kuvaa näkyy ja Elvistäkin on mukana siinä, niin totta kai siitä tulee jotakin hyvää. Hänelle sitten hyvää hallaa siihen perään. Ja se, että kun normaalisti kaikissa leffoissa ei näytä tämmöisiä häikelemättömiä manageria, paitsi toi Straight Outta Compton-leffa, mikä kertoo sitä NBA-räppiyhtyeestä ja heidän manageristaan. Mutta on kuitenkin niin harvinainen elokuva kuitenkin tämä Elvis-elokuva siinä mielessä liittyen tähän managerihommaan, että harvoin niin kuin nähdään tämmöistä manageria, joka niin kuin käytännössä katsoen vaan hyötyy siitä, mitä merchandisea myydään, niin kuin myydään tota Elvikseen liittyen, niin kuin tämmöisiä nappeja, niin kuin tämmöisiä rintanappeja, missä lukee I love Elvis ja I hate Elvis, true story. Plus myöskin se, että miten niin kuin, Austin Butler ei tee Elviksestä tai tästä Elvis-olokusta mitään karikatyyriä, saatika improvisaatiota tai imitaatioita, vaan enemmän niin kuin semmoinen, että hän pystyy niin kuin löytämään sen niin kuin oman puoleisen Elviksen roolistaan, mutta tuo siihen paljon sitä Elviksen niin kuin omaa persoonaa, mutta mun mielestä mumma kuin ainoastaan vasta niin kuin loppukohtauksessa ainakin. Ja se, että niin kuin miten tämä lavastuksellisesti tosiaan kun meidän elokuvaa, siis me ehdottomasti Oscar-laatua. Mä en tiedä, kuinka paljon tämä kuvattiin Australiassa, ainakaan mun makuun tietääkseni, mutta jos sitä kuvattiin Australiassa, niin kyllä täytyy myönnetä, että kyllä tämä tulee aikamoinen varastotila tehdä tämmöisiä konserttikohtauksia, mikä liittyy siihen Las Vegasin keikkoihin ja sun muihin paikkoihin. Mutta ainakin sen sanoa, että mikä mua pikkusen vähän tässä leffassa rasitti, ihan pikkusen vaan, oli tämä moderni musiikkiversio tästä Elvisen kappaleesta. Ne ei mun makuun mennyt yhtään tähän leffaan ja oikeastaan vei vähän energiatakin tästä leffasta niitä kuullessa. Mutta jos kuitenkin Lurmanista tykkää, niin jos ne kerran Great Gatsbyssäkin toimi, niin then use it. Mutta ehdottomasti kuitenkin tämä on mun makuun ainakin vuoden parhaita elokuvia mun kokemuksen mukaan. Mä en vielä kattonut Jonathan Rhys Meyersin ja Kurt Russellin versiota Elvisestä omissa suorituksissaan, mutta voin kyllä sanoa, että ei kyllä mikään tarvettakaan ole, että en mä kuitenkaan halua olla mitenkään sellainen purista, mä katsoisin kaikki niistä, vaan jos mä kerron yhden suorituksen näin, niin tarvitsen kaikkia välttämättä nähdäkään samasta henkilöstä. Koska Butler kuitenkin pystyy löytämään sen Elviksen, mikä niin kuin mun makuu, niin oli mielenkiintoisempaa seurata. Plus myöskin se, että miten niin kuin oikeasti tämä oli tämä Butlerin niin kuin suoritus oikeasti joissain kohtaa hyvin räjähdysherkkä oikeasti, mikä mun mielestä oli hyvä niin kuin esille tulo näyttää niin kuin jostakin artistin semmoinen vähän vihaisempikin puoli. Mutta myöskin se, että miten mikä erityisesti tähän rooliin mulla kiinnitti huomioon, oli se, että miten mihin asti oikeasti tämä rooli voi viedä, koska Elvis ei ole mikään semmoinen ihan helppo rooli vetää. Toki nyt on niitä Las Vegas-pappeja tai muita imitaattoreita löytyy ympärissä, tämmöisiä muitakin countryn tai rockerollin tähtiä, joka käytännössä katsoen pyrkii olemaan uusia Elviksiä, kuten Vanilla Ice, jne. Mutta oli vaan ainoastaan yksi Elvis, ja sitten se, että mikä niin kuin nykyään se on niin memorabilia homman kasaisesti tehty tämä julkisuuskuvaakin hänestä, niin harvoin näkee tämmöistä isoa luokan elokuvaa, missä tuodaan esille tämmöisen artistin vähän sitä toista puolta, mitä moni ei välttämättä tiedäkään. Ja siinä vaiheessa, kun Elviksen työnnettiin kaikenlaisia piikkejä, se söi pillereitä ja annettiin hänelle sitten semmoista niin kuin tilaa niin kuin hengittään ennen näitä uusia keikkoja Las Vegasissa, niin oli niin kuin siinä mielessä oikeasti niin kuin sydäntä koskettavan katsoa, koska teki oikeasti pahaa katsoa, mitä niin oikeasti tämmöistä artista, jonka haaveet oikeasti oli päästä maailman kiertueelle, niin se estettiin vaan sen takia, koska väitetys, että tällä managerilla, kun tuon Parkerilla tosissaan oli velat päällä, mikä sitten vetosi siihen, että Elvis ei voinut päästä minikään kiertueelle, koska hän oli immigrantti, eli tämä Parker oli immigranttihenkilö ja se oli sitten siinä.
että niin kuin viimeisen hetken tässä leffasta oli mulle ne kiintoisempi pala, ja kyllä tämä oli hienosti toteutettu ainakin minun makuun tässä leffassa. Ei tässä kyllä mitään mun mielestä mitään väärää ainakaan tehty ainakaan artistia kohtaan. Että vähän muutamia asioita muokattu sieltä täältä, mutta hei, kyseessä on kuitenkin biopic, tarvitaan kaikki kuitenkaan kaikkien biopic olla mitäänkään niin kuin, akkuraatteja välttämättä. Ed Woodissakin on muutama niin kuin akkuraattinen tilanne, ja myös muissakin leffoissa, kuten Pianississa ja Titanicissa, koska ei Titanicissa kuitenkaan mitään valtavaa romansseja syntynyt, mutta se kuitenkin uppos. Mutta Elvisen kohdalla kuitenkin tämä on haaste, koska joku on tekemässä elokuva Elviksestä, eli TV-sarja tai mitä tahansa, niin sieltä pitää löytää semmoinen puoli, mikä oikeasti ei välttämättä ihan kaikkien nähtävillä. Ja kun mä en ole itse semmoinen, kuten sanoin, mä en ole mikään kovin suuri Elvis-fani, mutta tämän leffan aikana mulla tuli vähän semmoinen fiilis, niin kuin, että miten minä olisin tästä ollut niin ihan fanina niin oikeasti mieltä. Koska ilmeisesti kaikki, jotka tietää jotakin Elvisestä arvostelijoihin liittyen, niin mahdollisesti kaikki ovat katsoneet tämän elokuvan just semmoisena elokuvana, kuten niin kuin he ovat kuvitelleet alun perin olemaan sitten. Mutta tämmöinen, joka niin kuin vaan lähtee ihan niin käytännössä katsoen kylmiltään katsomaan tämmöistä teosta, niin oli tämä oikeasti semmoinen kokemus, mitä niin kuin oikeasti ei vaan voi millään unohtaa mitenkään. Ja mulla niin kuin vähän tavallaan mielessä kävi se, että kävisi vaikka ensi viikolla uudestaan katsomassa joku päivä. Ihan mielenkiinnosta, jos tämmöinen palava halu lähteä katsomaan uudestaan, mutta se näkee sitten, jos tämä saa lisää näytösaikaa, niin ehdottomasti menen katsomaan toisen kerran, koska tässä oli vaan kaikki niin kuin hyvin kohdillaan ainakin mun mukaan. Olikohan muuta aloita loppuun? Voisi sanoa, että ohjauksellisesti mielenkiintoista seurattavaa, editointi oli tosi hyvää, ja puvustuksellisesti jälleen kerran nappivalintoja asuja, etenkin nämä Elvis omat osut oli kohilleen niin kuin pitääkin olla. Mutta myöskin se, että miten, mikä mua tässä enemmän säväytti. Ehkä mun mielestä koko leffan highlight oli se 68 vuoden konsertti, koska siinä niin kuin hän näkee, miten Elvis, joka oli pidemmällä tauolla niin kuin ennen sitä paluuta, niin päätyi niin kuin käytännössä katsoen tekemään tämmöisen comebackin television kautta, mikä niin kuin toi esille semmoisen vanha Elviksen, mutta myöskin vähän uutta siihen sekaan siinä maassa, että niinku hän halusi niinku evolvoitua lauluntekijänä mun mielestä ainakin, niinku mun makuun. Mut hei, mitä mä tässä enemmän bamlaamaan, elikkä Elvis on tosi hieno elokuva mun makuun, niin on tommoset tämän vuoden parhaita kokemuksia. Austin Butler on roolissaan maagisen ilmiömäinen ja muistuttaa Elvistä mun mielestä enemmän näissä vanhemmissa kuvissa, mikä tulee tässä loppupäässä elokuvaa vastaan. Tom Hanks on roolissaan ihan kohtuun hyvä, mutta jossain kohtaa on aika koominen ja jotenkin vaan se nenä, se vaan jotenkin jää niin mukavasti mieleen leffa aikana. Että jos mä nyt annan viimeisen arvosanan, niin 9.70, eli korkea arvosana on tiedän, mutta antui mulle vaan semmoisen kuvauksen Elviksestä, että niin kun oli artisti sydämensä pohjasta, mutta sitten kuitenkin kun hän löysi tämän Parkerin, niin tilanne vähän meni semmoiseen suuntaan, että kuinka paljon niin haluan olla tämän tyypin tallissa sitten mukana enää. No, mitkä on teidän miettineet tästä elokuvasta, eli Elviksestä, oliko hyvä keskinkertainen vai semmoinen ihan perus biopic-elokuva. Ja onko teillä mitään semmoista erikoista artistia musiikin maailmasta, kenestä voisi tehdä teidän mielestä elokuvaa, niin kuin artisteista, niin kuin ei mistään bändistä, vaan yhdestä artistista, josta voisi tehdä mielenkiintoisen elokuvan. Joka toisi myöskin mukaan näitä varjopuolia esille, että eikä pelkkää sitä glamouria ja sitten semmoista värikkäistä maailmaa, vaan enemmän mukaan myös sitä toista puoltakin, että se näyttää vähän semmoisen nurjemmankin puolen tästä henkilöstä. Jees, ei mulla muuta. Minä pidän taas pientä taukoa, mutta viikonlopun aikana tulee pari arvostelua lisää. Ja sitten ensi viikon luultavasti torstaina tai perjantaina arvostellaan Thor Love and Thunder. Ei mulla muuta. Adios. Thank you very much.